Naapurissa asuu merkillinen mies. Robotti Heikiksi häntä joskus kutsutaan. Mukava on. Aina ilo vastaan tullessaan. Vaan annappa, kun hän kertoo. Onkin sattunut vaikka mitä. Ja valmiina on 1000 uutta suunnitelmaa. Joo, kaikki on kutalailla valmista ja tuota niin mainiota, että Heikki pääsi tänne ja hienoa, että järjestyi myöskin hyvä haastattelupaikka ja tuota niin näinpä voidaan tässä aloitella ja ihan tosiaan kun puhuit tuossa pienellä vapaalla tervehdyksellä ja esittelyllä voisit aloittaa, niin se olisi kyllä tosi mukavaa. Kukas meillä on täällä haastattelua? Niin, sain isältä ja äidiltä nimen Heikki Herman Attila, mutta se on tämän minun ruumiini, kehoni nimi. Meillähän on niin monta nimeä. Mutta mä oon syntynyt Tampereella vuonna 1949 ja synnyin aika monivammaisena. Eli mä pääsin seuraavana päivänä ambulanssilla Helsinkiin ja noin 7 kuukautta ne syötti mua letkulla suonen sisäisesti, kun oli vähän vikoja liikaa. Mutta sitten kenä tyyppinä päätin pysyä täällä. Elämä on niin arvokas asia. Ja mulla on aika erikoinen elämä ollut kaiken kaikkiaan, siis vammoja vammojen päälle. Puberteetissa esimerkiksi mä olin 3 vuotta kipeänä jatkuvasti antibioottia. Mä koin kehossani kaikki ydinräjäytykset. Isä heti suojeli, etten joudu mielisairaalaan. Et se oli vakava tilanne. Ydinpommit on niin rankko juttu. No sitten puberteetin jälkeen mä pääsin eroon. Menin armeijaan. En tiennyt, että mun selkäni on vammainen. Selkä sortui. Eli morfiinia sotilassairaalassa ja sitten petidiiniä hyksissä. Ja löytyyhän se vika, kun selkänikamat romahtaa, niin ei taho jalat kulkee. Mutta sain sitten 6 vuodeksi rautaliivit ja kuumaan ne oli kesällä, mutta kuulitin sitkeästi, sitten musta tuli joogi. Mä sain joogaa harrastettua niin paljon, että pääsin kulkemaan ilman tukiliivejä. Ja pääsinpä naimisiinkin. Ja mulla on 2 ihanaa lasta, 31 vuotta ja 30 vuotta vanhat. Ja mulla on lapsenlapsi 2 vuotta vanha. Mikä elämässä voi suurempaa saada kuin lapsia ja lapsenlapsia? Se on ihanaa. Ne on suuria opettajia. Mulla koskaan en päässyt yliopistoon, 1 pisteen jäi vaille kauppakorkea, siis suomenkielinen puoli. Ja ehkä se oli elämän tärkein piste, niin kuin joku sanoi, joka myös jäi pinnan vaille. Sitten mä menin, opiskelin yksityisesti merkonomiksi, koska mä en voinut sen aikaan istua kouluissa. Ja universitas ei paljon kiinnostanut. Mut koulutettiin sitten titteli on Planning and Managing International Business, eli mä oon ammattijohtaja ja konsultoinut noin 15 firman toimitusjohtajaa, miten aukaistaan markkinaa minne päin maailmaa tahansa. Lähinnä elektroniikkaa, ohjelmistotekniikkaa, mutta tulikin opiteltua kaakeleita ja mitä vaan. Mutta sitten kävi niin, että mä sairastuin, virus meni aivokalvoon ja liian myöhään meni sairaalaan ja teho-osastolla, pikkuhetkeksi kuolin. 2-3 minuuttia mä olin kuolleena, letkut irti vaan ja yritetään startata, mutta ennen kuin ne starttaa, mä tulinkin jo takaisin. Mutta se kuolema aiheutti sen, että kaikki tämä maailma on illusiota. Mä heräsin joogina. Eli heräsin oikeasti. Siinä oli kyllä pikkuonnettomuuksia vielä, joku auto ajoi päälle Saksassa, mä sain niskavamman ja aivoverenvuodon, menetin ajattelukyvyn. Mutta se oli kesti vaan alle vuoden. Tämmöistä aika seikkailuta elämä. 15 vuotta mä oon ollut invalidieläkkeellä, kun mulla on liikaa vammoja. Ja olen vapaa ja teen vapaaehtoishommia. Eli maailman siivouksessa se oli viime vuonna 96 maassa 7 000 000 vapaaehtoista. Se on aika laiha tulos, mutta kun meidän pitää luottaa siihen, että sä osaat 10 hommaa paremmin kuin minä ja sinä osaat 10 hommaa paremmin kuin minä. Jos me luotetaan tähän, niin silloin me yhdessä kasvamme, rakennamme, voimistumme. Tämä on mun message tästä. Mainitsit tuossa ydinpommin, että kun tunsit ydinpommin sisällä, tarkoitatko siis näitä ydinpommeja, jotka latastiin sodan aikana ja tunsit niiden räjähtämisen itse asiassa? Mitä tämä tarkoitti? Siis nämä ydinkokeet. Eli me tehtiin Nevadassa ydinkokeita ja Kazakstanissa ja Novosemliassa ja Bikinin räjähdykset tuntui vähän alempana.
keossa. Eli mulla oli krooninen keuhkoputken tulehdus. Mä siis tärisin koko yön, kun ne teki ydintestin. Ja niitä oli paljon. Sitten mä vapisin koko yön siitä, kun maapallo tärisi. Se on aika rankka tilanne. Sen mä tunsin tuskat itsessäni. Olet kaukana kuitenkin tästä koepäivästä. Joo, toki. Mutta kun minä koin sen, mitä tapahtui täällä planeetalla. Se on yksi vammaisen puolustusreaktioita ehkä. Lapsenahan minä puhuin eläinten kanssa, hirvien ja bambien kanssa, kettujen kanssa, lintujen kanssa ja näin. Mutta se taito menee sitten, kun yhteiskunta kolhii. Ei sitä uskaltanut kertoa kenellekään, se taito vaan menee. Joo. Oliko sitten niin, että teit näitä töitä, näitä yrityskonsultointihommia, ja sitten tämän sairastumisen jälkeen niin kuin lopetit? Joo, siinä kävi niin, että mä sain siis meningitiksen, eli siihen 20% kuolee, mä joudun siihen joukkoon. Ja sen jälkeen puoleen vuoteen ei väänny mikään aivoissa, ei voi käyttää aivoja. Että se on niin rankka juttu. 12 viikkoa oli luvassa sairaalaa, mutta mä pääsin 8. päivän kotiin. Mutta mulla oli lappu ranteessa, että jos menee tajuun, niin välittömästi tehoon. Se oli vaan, se purasi siis minun selkärangan hermostoa niin rankasti, että lapset kutsuivat Siperiassa, että Heikki kävelee kuin robotti. Ne kutsuivat minua Heikki robotiksi. Mutta mä kävelin ympyrää, mä asuin silloin Westendissä vaimon kanssa, kun mä tienasin enemmän kuin pystyi kuluttamaan. Asuttiin sitten kalleimmassa paikassa ja lapset pääsivät päiväkotiin. Muualla ei olisi päässyt. Mä kävelin siellä ympyrää oppien kävelemään. Ja jokainen, joka tuli vastaan, oli alle 50, joka eli pääomilta. Tuloilla. Juossu kieli vyön ala rahan perässä niin paljon, että saa burnout-eläkkeen loppujääksi työkyvyttömyys. Mä ajattelin, että noin sairaisen maailmaan mä en lähde takaisin. Missä tämä West End on? Espoon on se tapiolaisto West End. Se on semmoinen, missä asuu diplomaattia ja pääomat tulolla eläviä ihmisiä. Kaikilla on risteilijät sen rannassa suunnilleen. Mä olin kylän köyhin. Mä olin onnellinen. Siis mulla oli vaan palkkatuloja. No mitenkä niin sanoit, että on paljon ollut terveydellisiä vastoinkäymisiä ja muuta, ja kiinnostaa kysyä tämmöisestä, niin kuin, miten sä näet niin kuin henkilökohtaisien vaikeuksien tavallaan kriisin niin kuin merkityksen, niin miten siinä ihmistä viedään, mitä sitä pitää, miten se kestetään? Mulla on aika erikoisia mielipiteitä, mutta mä oon noin 25 vuotta sitten, ehkä 28 vuotta sitten saanut valaistumisen. Eli mä oon kokenut valaistumisen ja sitten sen jälkeen mä oon antautunut vielä itselleni ja sen jälkeen mä oon saavuttanut yksilöiden, että mun mielipiteet ovat aika erikoisia. Mutta jos meille annetaan kriisi, joku ongelma, sanotaan vaikka pieni ongelma, niin se ongelma on kasvun paikka. Että hei, mulla on annettu ongelma. Jos kaikki syötetään hopealusikalla suuhun, niin ihminen ei opi mitään. Koko elämä menee tyhjäksi. Ei ole mitään merkitystä, että mä tulin tänne elämään. Että joka ongelma, jokainen kriisi kouluttaa meitä. Ja sitten siinä vaiheessa, kun me pitää kiittää, että hei, mä oon ollut melkein alkoholismin partaalla, yrittänyt alkoholilla tuskia poistaa joskus, mutta ei se kiinnostanut. Sitten tulee krapula. Sitten on huono olla. Se on luova hetki sinänsä. Mutta jos me lähdetään ruikuttamaan joka ikistä vastoinkäyntiä, se elämä menee pelkästään itkemiseksi ja sitten siitä tulee katkeruus tuloa. Niin kuin vanhuus on katkera. Jos me osataan todellakin kiittää, kiitos tästäkin läksystä, niin sitten ne ongelmat vähenee. Eikä mikään pulma on niin iso. Tällä hetkellä mulla on syöpä räjähti niin isoksi, että lääkärit ei pysty mitään. Lääkärit on onnettomia mun kanssa, koska mä kieltäydyn kemoterapiasta. Elämä voi olla hauskaa, mutta mä oon viime aikoina oppinut, että kuoleminen voisi olla helvetin hauskaa. Siis mulla ei ole mitään murhetta huomisesta, tulevasta. Mun ihan turha murehtii. Mä nautin siitä elämästä, mitä tämä päivä tarjoaa. Ja nyt näin upeita ihmisiä tässä mun lähellä, niin se on todella suuri juttu. Eli meidän pitää muistaa kiittää. Jos ei tule läksyjä, niin mitä sitten? Eläänkö ihan turhaa vaan? Unessa kuljen tuolla. Aamulla töihin, illalla töistä takaisin. Sitten vähän kaljaa ja sitten joku, mitäs niitä sarjafilmejä on televisiossa. Mutta mä en ole nähnyt televisiota 25 vuoteen varmaan. Mä en tiedä, mitä sarjoja siellä nykyisin pyörii. Joo.
onko siinä sun mielestä eroa, että jos ihminen, mun tekee mieli kysyä tavallaan, että onko ne eri tilanteita, että jos kamppailee jonkun tämmöisen koettelemuksen kanssa, ja okei, se voi olla tämmöinen tosiaan, mikä on tapahtunut läheisen kuolema, tai sitten voi niinku katsoa myöskin menneisyyttä ja todeta, että no minä sen tein, että minä itse ne ongelmat aiheutin, mutta mikä niinku, onko se niinku tilanteena erilainen? Oikeastaan mua erityisesti kiinnostaa se sellainen, niinku, että tietenkin, että mitä sä ajattelet siitä, kun katsoo menneisyyttä ja pitäisi niinku oikeastaan myöntää se, että no mä tein itse. Joo, siinä on eroja, mutta tärkein ero on se, miten mä suhtaudun siihen. Eli mitään mennyttä, mitä on tullut tehtyä virheitä, ei voi pois pyyhkiä, se on olemassa. Mutta se, miten mä suhtaudun siihen, nauranko mä sille vai ruikutanko mä sitä, se on ratkaisevaa. Eli tällä me voidaan muuttaa historiaa. Miten mä näen sen, näenkö mä sen sinisenä, punaisena vai vihreänä? Mulla oli avioeron jälkeen, kun vaimo heitti mut kierrätykseen, kun mulla ei ollut mitään intressiä hankkia lisää osakkeita tai punaista Porschea vaimolle tai leikkiä jotain pörssipeliä, niin vaimo pisti kierrätykseen ja silloin mulla oli yritys, pieni yritys, jonka menetin sitten, kun katolisen kirkon vakuuttamaton auto ajoi takaluukun sisään ja mä loukkasin pääni. Vuoden en pystynyt ajattelemaan, aina pimeni kun ajattelin. Mutta tämä, että mulla oli yritys ja mä joudun vetämään sen yrityksen konkurssiin, sehän on mun syy. Ei se voi syyttää mitään auto-onnettomuutta tai muuta, vaikka vähän aikaa sitä tenkin. Voidaan aina etsiä syy tuolta noin. Silloin aina kolme sormea näyttää minun päin. Eli mutta sitten toisaalta meillä on tämä länsimainen kulttuuri, joka on Roomassa 300-luvulla rakennettu, sitä kutsutaan kristinuskoksi, mikä on tavallaan samanlaista kuin muslimiusko tuolta juutalaisuuden pohjaa ja kaldealaista, sorotrelaista tarinaa. Mutta tämä viimeisin versio, tämä kristinusko, on niin voimakas valtauskonto. Eli meidät opetetaan Herran pelkoon viisauden alku. Viisaus on pelkkä illuusio minulle. Mä oon koskaan koskenut viisautta. Siis toivottavasti joskus tulee. Mutta kysymys on siitä, että meitä on kasvatettu kouluissa siihen, että me pelkäämme ja me syyllistämme itseämme. Siis varsinkin tämä protestanttinen uskonto, Martin Luther taisi luoda sen, piskasi itseään vähän liikaa, pääsi ekstasin sillä. Mutta nykyisin sitä joutuu mielisairaalaan itse ruoskimisesta. Niin meitä on todellakin monissa lahkoissa mennään siihen, että tunnustetaan rikoksia, vikoja, joita ei koskaan ollutkaan. Pelkästään tunnustamisen ilosta, että saa panna suolaa haavoihin tai pieksää itseään. Eli se on sairautta, se on mielen sairautta. Mennyt on niin kuin olut on menyttä, sanoo teekkarit. Eli se, mikä on mennyt ja se on ollut, mitä siitä enää? Meillä on länsimaissa myös tullut tämä freudilainen kuvio, siis tänne USA kautta tänne leviää länsimaisessa kulttuurissa. Jos mä kaivan kompostia, se maistuu piip, huonolle. Ja sitten mä kaivan syvemmältä, vieläkin se maistuu kauhealle. Jos mä kaivan aivan pohjalta sitä kompostia psykoanalyysissä, niin sit se maistuu hyvälle, mutta silloin minusta on tullut mato. Eli psykoanalyysi on täysin pelkkää menneen kaivamista, ruikuttamista. Ei se muuksi muutu, me annetaan koko energiaa sille menneelle. Sitten taas toisaalta me märehditään sitä mennyttä roskaa kompostista, tai sitten me murehditaan tulevaa, mitä huomenna, ensi viikolla, ensi vuonna apua, maailma loppuu. 1523,5 maailmanloppu on peruutettu. Ja maailmanlopuista on huutavaa pulaa. Kaikki maailman sekundakurut tarjoilee maailmanloppuja ja pelkoja meille. Tämä on meidän länsimaisen kulttuurihuippu nyt. Mutta siksi mä puhun tästä, koska mä otin tänään Wikipediasta esille, mitä tarkoittaa sana syrjäytyminen, jos mä en tykkää. Se on siis melkein, anteeksi vaan, ajatuksellista pornografiaa. Se on järkyttävää, mitä mä luin Wikipediasta syrjäytymisestä. Huhhuh. Määritelmä siis sanalle. Joo, määritelmä sanalle syrjäytyminen Wikipediassa, se on järkyttävää. Sitten mä katson 5-6-7 artikkelia lisää vielä. Että tämä yhteiskunta, mä oon 10 vuotta sitten havainnut sen, että suunnilleen mitä ihmiset on tällä hetkellä 40-ikäisiä, niin siitä alaspäin. Kaikilla alkaa olla sisällä tietoisuus, että tämä yhteiskunnassa on joku asia ihan vinos. Tämä yhteiskunta ei ole enää ihmiselle sopiva, ihmiselle myötämielinen. Niin jos tämä on tiedossa, tiedostamattomana tai tietään sisällä, että tämä
yhteiskunta ei ole ihmisystävällinen, niin mikä on se motivaatio, millä ihminen lähtee toistamaan samaa, toistamaan samaa? Eli meidät koulutetaan elämää varten. Mitä se elämä on? Liukuhinnalle tai työ, mikä tahansa, meidät koulutetaan työntekijöiksi. Ja ne työt on pätkätöitä. Koko tiedemaailma on pätkätöitä. Ja firmoissa kaikki alkaa olla pätkätöitä. Se on ihmisten hyväksi käyttö, ei mitään muuta. Joku luulee, että mä oon vasemmistoradikaali. En mä oon vasemmistoradikaali. Mä oon ihmisen puolesta. Siis ihmisiä ei kohdella enää ihmisinä. Ne on pelinappuloita. Ne on karmeita. Eli tämä syrjäytymisen termi ja määritelmät, niin tarkoitatko, että siinä on kyse siitä, että tavallaan näihin yhteiskunnan arvoihin ei voida sitoutua eikä haluta sitoutua ja tavallaan ehkä mielelläänkin ollaan vähän syrjässä niistä tai niin kuin? Kyllä. Joo. Siis me voidaan olla syrjässä yhteiskunnan arvoista vapaaehtoisesti tai ei vapaaehtoisesti mun mielestä. Mutta ennen vanhaan meillä oli maalla, ruokaa, omavaraisuus oli tärkein arvo. Komposti oli talon takana, ei sinne kompostiin tullut kaatopaikan verran tavaraa. Mutta sitten mä muistan, kun oli 60-luvun, mun isä ja äiti muutti maalle. Mä olin onnellinen, sitten mä päästin metsään ja sai isoisaarnion metsässä liikkuu siellä lähellä. Ja se oli maatila ja näin. Ensin sinne tulee sähkö. Sitten sinne tulee televisio. Ja meillä ei ollut televisio. Pikkupeliä piti aina hakea televisioäärästä pois, jossa syötetään koko ajan amerikkalaista tupakointia ja viskiä otetaan heti lasiin. Kaikkea tätä syötetään. Toista maailmansotaa syötettiin joka viikko televisiosta. Sitten rupesi tulemaan tämä James Bondin pornografia, eli tulipaloja ja räjähdyksiä. Mutta siis se kulttuuri on niin alhaista, taistelukulttuuri ja muuta, mitä syötettiin televisiosta. Sen jälkeen ostetaan traktori, sen jälkeen ostetaan sitä ja tätä ja tota ja tätä ja pankkilainat lisääntyy. Sitten myydään tila pois ja lähdetään tehtaaseen töihin ja kuollaan syöpään muovitehtaassa. Että silleen, näin se ketju meni. Eli arvot tässä yhteiskunnassa. Jos katsotaan nyt esimerkiksi, otetaan nyt vaikka presidentti, joka menee Saamenmaalle pitämään puhetta saamelaisten konferenssiin ja sanoo, meillä on uusi Nokia tulossa Saamenmaalle. Kaikki poronhoitajat luoliin kaivoksiin töihin. Voiko ihmisellä näin suurta typeryyttä löytyy? Kun ihmisen elämässä maisema on yksi tärkeimpiä ja saamelaiset on metsät ryöstetty ja nyt pantaisiin vielä luoliin töihin. Tämä on köyhyyttä. Ja pääministerit, ministerit, jos me otetaan yhdeksi arvoksi elämässä työ. Huhhuh. Elämässä voi olla jotain muuta arvoa kuin työ. Ja mä oon 5 vuotta puhunut sosiaalifoorumissa siitä, että työ ei saa olla elämän tärkein arvo. Meillä toimeentulo. Jos meillä olisi joku kansalaispalkka tai panna sen nimeksi ihan mikä vaan, niin silloin jokainen saisi valita mitä tekee. Ja sitten voisi saada kylpylällä omia Finnair-lippuja tai mitä tahansa palkkioita siitä, että teki jotain hyvää vapaaehtoishommia. Esimerkiksi vapaaehtoistyötä ei saa mun mielestä nimittää työksi, vaan se on toimintaa. Minä olisin ihan varmasti paljon sairaampi, jos minä en toimisi. Siis silloin mä vaan murehtisin murheitani tai makaisin sängyssä sairauksieni kanssa. Mutta mun paras lääkäri on puutarha. Ja se on mun psykiatri ja se on mun jumppasali. Eli nyt esimerkiksi tänä keväänä aloitetaan laajat viljelyt kaupungissa täällä. Kysytäänpä niistä sitten kohta. Sitten jos palataan tähän tavallaan, että tällaisiin niin kuin julkisesti edustettuihin arvoihin on yhä hankalampaa alle 40 ihmisten sitoutua, joilla on se tunne, että jokin on vinossa. Mikä sitten olisi niin kuin vaihtoehto? Onko se Se on vaikea asia. Vaihtoehto on se, että meillä olisi esimerkiksi kansalaispalkka. Ja sitten se, että meillä tällä hetkellä pääoma on tärkein. Ihmisillä ei ole mitään arvoa siinä pääomaleikissä. Jos me pudotetaan arvonlisävero 24% 22%, mitä nyt hallitus kaavailee, niin sen maksaja on se, että ruoka-arvonlisävero nostetaan 14% 21%. Se olisi vallankumouksen paikka jossain muussa maassa. Tilanne on se, että jos me pudotetaan se arvonlisävero alaspäin, sitten tienaa vain monikansalliset yritykset, jotka uhittaa rahansa ulos, eihän ne tänne jää ne pennit. Suomi tyhjennetään rahasta. Ja jokainen, joka syö ruokaa, maksaa sen kalliilla. Ruoan hinta nousee 15, korkeintaan 20%.
Eli tämä on suuri huijaus, mitä on menossa hyvin lähellä jo. Eli anteeksi, mä nyt vähän eksyin kauas tästä, mutta yksi ratkaisumalli olisi se, tosiaan, että kaikilla olisi vakiotulot. Ja sitten toinen ratkaisumalli se on, että kaikille mahdollisille, jotka vaan hauu ja kynnelle kykenee, tulisi puutarhoja. Ja invalideilla olisi yhteispuutarhoja. Ja terveet ihmiset kävisi auttamassa. Paranisivat puutarhassa. Ja sitten eräs malli olisi se, että yritykset olisi työntekijöiden omistuksessa. Ihan oikeasti. Että jokainen, joka tekee työtä yritykselle, saisi sitä pääoman intressistä jotain palkkaa. Ei pelkästään ne johtajat, jotka saa mielettömiä rahasummia. Otetaan nyt joku amerikkalaisjohtaja, joka sai 25 miljoonaa euroa. Ja Intiassa ihmiset tekee nälkäpalkalla töitä sille samalle firmalle. Ja tämä on kohtuutonta. Tällainen niin kuin organisaation rakenteen lakipohjainen muuttaminen tavallaan, että kyllä. Sijoitusomistajilta. Vähän niin kuin tasattaisiin. Joo, tasattaisiin vähän tätä tulonjakoa, kun tässä saattaa olla seuraavan 2-3 kuukauden aikana jyrkkä kurjistuminen. Tässä käytetään sanaa kaupungista, sanaa markkinat, mutta ei semmoista ole, pelkkä illusio. Että se me juostaan pelkojen perässä. Suurin osa johtajista vaan pelkää. Saanko minä äänestäjiltä taas ääniä? Pelle touhuu minun mielestä. Eikä ne saa päättää, mitä Helsingissä saadaan päättää Arkadianmäellä. Pitää kaikki olla yhteensuuntaisia Brysselin kanssa. Ja mitä Brysselissä saadaan päättää, aina pitää lupaa kysyä Berliinistä. Tämä nyt meni liian lähelle politiikkaa. Mutta en mä tuhlaa paljon aikaa Brysselissä. Oikeasti. Onko tämä sitten sellainen niin hiljaisen protestin niin ajatus, että vähentää tätä niin osuutta tässä julkisessa nykymaailmassa jotenkin? Pyrkisi rakentaa semmoista niin kuin maan kautta tulevaa, alkavaa, ainakin niin kuin lisääntyvää, ei toimeentuloa, vaan niin kuin toimeentuloa, joo, ei niin kuin vaan tällaista. Niin. Kyllä, juuri näin mitä sanoit, että meidän pitää se niin kuin omavaraisuutta pyrkiä korostamaan ja nostamaan. Ja se lähtee muun muassa siitä, että jos kansa kieltäytyy kuluttamasta, kulutetaan minimit. Mutta siis siinä on vähän se, että ne, joilla ei ole varaa kuluttaa, ne ei oikeasti ole varaa kuluttaa, eikä ole oikeasti varaa tinkiä mistään. Just rahaa riittää ruokkiin, jopa lääkkeisiinkin. Lääkkeetkin on kalliita, mutta jos me saadaan puutarhaa, niin lääkkeiden kulutus vähenee. Jos me saadaan puhdas ruoka, terve ruoka kaupungeistaan, niin ihmisillä oikeasti on parempi olla. Meille tuodaan ruokaa, missä on, sanotaan nyt, kana, lehmä, sika ja lammas. Ne alkaa kohta syödä kaikki geenimanipuloitua maissia ja geenimanipuloitua soijaa. Ja niin tekisi mieli sanoa luoja varjelkoon lapsiamme tulevaisuudessa, mitä se tuo tullessaan. Eli me yritetään tuoda puhdas ruoka kaupunkiin, se on yksi toive. Ja itse tehty ruoka, sillä on annettu rakkautta, se ravitsee paremmin. Puutarha-asia tavallaan, omavaraisuus, se on keskeistä. Joo. Eli mä nyt satun olen semmoisessa projektissa, missä meillä on tavoite hyvinvointi. Jos me saadaan tehtyä hyvää yhdellekin ihmiselle, me voimme olla onnellisia. Ja meillä on 4 voimaa. Yksi on sisu, ja sitten on sauna, ja sitten on soppa, ja sitten on soitto. Eli meillä on Suomessa sisua, kun me jaksetaan. Vaikka olisi vaikea aika, niin suomalaiset on aina jaksanut. Ja sauna on semmoinen rentoutumispaikka, saadaan stressit pois. Mutta tämmöistä, siis kun me ymmärrettäisiin sen puutarhan arvo. Mä laitoin Italiassa liikennemerkin, että kaikki työnteko tässä puutarhassa on sakon uhalla kielletty. Jos me viedään työajattelu, työmentaliteetti puutarhaan, sehän häiritsee kasveja. Mutta kun kasveille antaa vähän rakkautta, niin ne pitää minutkin kävelemässä. Eli tämä omavaraisuus kaikessa, eli meille tyrkytetään televisiossa, internetissä, Facebookissa, joka puolella me tyrkytetään tavaraa, me haetaan sitä onnea ulkoa. Ja onnellisuus ei vaan löydy ulkoa. Mitä enemmän miljardia ihmisiä on, sen onnettomampi se on. Että se onni voi löytyä tuolta metsästä, tuolta puutarhasta. Ja se on tavoite.
tosiaan se kiusasi mua aika paljon, kun mä luin tämän syrjäytymisjutun. Se on ihmisten leimaamista. Totta kai ihmisiä voi vapaaehtoisesti jäädä sivuun alkoholismin tai muutakin, mutta alkoholismi on pakenemista minusta aika pitkälle. Samoin huumeet. Että se on aika paljon pakoa. Isät ja äidit tekee niin paljon töitä, että kun tulee kotiin antaa lapsille rahaa ja lapset menee ostamaan halpaa huumetta jostain nurkalta ja saa hetken onnea. Mutta sitä täytyy ymmärtää, että se on pakenemista jonkunlaista. Tällainen päihdelähtöinen pakeneminen olisi erotettava siitä tavallaan tuollaisesta niin kuin arvoihin sitoutumattomuudesta, tavallaan sellaisesta osattomuudesta, että kyllä. Ongelmat on niin kuin luonnotaan erityyppisiä. Joo, että kun nyt joku hallitus puhuu uudesta Nokiasta, pitäisikö ne taas luoda joku mammutti, joka kuolee, tai kaatuu, tai kompastuu vähintään. Siis me voidaan rakentaa ihan toiselta pohjalta. Minä en pysty selkeästi sanomaan, mikä se toinen pohja on, mutta siihen ihan selkeästi kuuluu jotain, mikä tekee hyvää. Olkoon nyt sauna ja puutarhaa ja vaikka uiminen, jos tykkää uimisesta. Ihmisläheisiä arvoja. Päivätanssit. Täytyy mennä päivätanssiin, sanoo mummo. Sieltä täytyy ottaa tilaisuudesta vaari. Ja näin. No niin. Tällainen ajankohtaisasia on mielessä, mitä tekee kovasti mieli kysyä. Meillä on yhteishakijoita tuossa ja tosiaan on kauheasti vaihtoehtoja ja ihmiset katselee, etsii nuoret tutkii, että mikähän se voisi olla se oma ala ja oma elämän suunta. Ja, minkälaisen vinkin, että miten niin kuin, ihminen löytää, keksii vahvuutensa ja miten tähän haku. Tämä on vähän tällainen niin kuin, oli laaja kysymys, joo, ja hyvä. Vastaa jompaa kumpaa ensin, joko siihen, miten vahvuudet löydetään tai sitten, että miten opinto-oppaiden valtavien pilojen kanssa tullaan toimeen, kuinka kaikki muuttaa. Mä oon aikana opettanut rajajoogaa, mikä on meditatiivista joogaa, mutta se ei sovi Suomeen, eikä Saksaan, eikä Sveitsiin, eikä Itävaltaan, koska täällä me yritetään liikaa. Ja kaikki pyrkiminen ja yrittäminen lähtee egosta, ja sitä ruokitaan, sillä ihmiset saadaan tekemään enemmän kuin ne jaksaa. Siitä tulee väsyminen. Eli me yritetään liikaa. Näyttääksemme naapurille, että meillä on valkoinen mersu portin pielestä tai jotain vastaavaa. Siitä on paljon malleja. Mutta kovin juttu lienee se, että just ennen kuin me nukahdamme, putoamme sisällämme, me saamme yhteyden siihen meidän ikuiseen osaan, mitä kutsutaan ehkä nimellä sielu tai muu vastaava. Kysytään itseltämme, mikä on tärkeintä, mitä voin tehdä tässä elämässä. Siitä se on iso avain, että kysytään neuvoa ja silloin meidän ikuinen osamme neuvoo, että hei, tämä tekee hyvää sulle tai tee tätä. Mutta jos ei tule vastausta, niin kysy lisää. Kyllä se vastaus sieltä tulee. Jokaisella on tietty läksy tällä elämässä. Tämä on vanhoja joogaoppeja edestä, että me opitaan jotain ja se on tunteiden alueella. Ja tehdämme se sitten päiväkodissa tai puutarhassa tai liukuhihnalla tai missä tahansa. Me opitaan se läksy, mitä me halutaan oppia. Jos emme opita sitä, niin silloin me joudutaan uudestaan oppimaan sitä, kunnes me opitaan. Moni on kysynyt, onko tämä oikea polku. Mä lähden siitä, että yhtään väärää polkua ei ole. Me voidaan kulkea suoraa polkua eteenpäin. Me voidaan välillä hyppää vähän suon puolelle ja tanssia suon päällä, pysynkö pinnalla. Ja sitten tulla taas takaisin polulle. Ja joka tapauksessa siitäkin tuli oppia. Eli me voidaan koko ajan oppia ja kiittää kompastuksesta, syrjäpoluista ja muista. Ja jos me mennään pelkkään suoraan polkuun, vaan marssitaan autobaanaa pitkin kaupungista toisen kaupunkiin, niin maisema voi olla tylsä. Siellä on kukkasia kerolla ja pysähdytään välillä ja nautitaan ja hengähdetään ja kerätään voimia. Tämä on mun näkökanta siihen, että ei ole yhtä ainoa ratkaisua. Sitten kun tämmöinen valintatilanne, että on 20 eri koulua, mihin mennään. Koulutetaan valtava määrä ihmisiä eräoppaiksi, missä ne opastettavat on. Se on
pistetään tilastosta ihmisiä vaan pois. Sori, kun mä otin nyt tämän yhden esimerkin, mutta nyt on monia muitakin esimerkkejä. Meillä on tällä hetkellä esimerkiksi media-alalla liikaa koulutettu ihmisiä. Taidealalla on liikaa koulutettu ihmisiä. Nytkin tämä taideteokset, mitkä on täällä kauniit taideteokset, aivan huipputaiteilijoita. Neille kaikille leipää riittäisi pienessä Suomen maassa, jos tulee tiukka taloustilanne. Näin on ikävä kyllä, että se leipä pitää hakea jostain muualta. Mutta otetaan me mikä tahansa koulutus, niin sillä on merkitys. Sitten pitää ottaa ne hyvät puolet. Ja miten monipuolisempi, rikkaampi on ihmisen koulutustausta, niin sen helpompi on ryhtyä omavaraiseksi. Sen rikkaampi on elämä. Vaikka opiskelee bändissä laulajattareksi tai bändissä soittaja ja musisoijaksi, niin voi tuottaa iloa, arvoa elämään ystäville ja tällaista. Tämä esimerkiksi Tampereella on niin valtavasti taiteilijoita. Tämä on rikas paikka. Ja varsinkin tämä Pispala aivan erityisesti. Me ollaan nyt taidetalossa, mistä mä tykkään tästä taidetalosta. Tämmöisiä pitää olla paljon. Se tasapainottaa tätä kovaa, mitä yhteiskunnassa on kovaa. Suorita, suorita, tee, tee, ota palkkaa ja kuluta. Mutta oliko se, en mä vastannut ihan koko aloitta vielä, mutta kuitenkin se, että monivalinnassa on vaikeus valita, mutta valitsee minkä vaan, niin se on mun mielestä oikea valinta sillä hetkellä. Et turha jälkeenpäin miettiskellä. Koulutukset jää kesken. Jossain toisessa luolla menee puolet, jopa keskeyttää koulutuksen. Mutta mitä sitten? Silloin sitä koulutusta ei ole myyty oikeassa vaatteissa. Että se motivi loppuu, kun toinen huomaa, että ei tämä nyt ole ihan sitä, mitä mainostettiin. Että ei se välttämättä se oppilaan syy ollenkaan. Taas voidaan oppilas syyllistää, että se jätti kesken koulun. Olen mäkin jättänyt koulun kesken. Mä pääsin parempaan kouluun, miten varten mä jatkan toista enää. Tämä vahvuuksien löytäminen. Niin, vahvuuksien löytäminen itsestä. Niin. Joo, se onkin mun yksi lempiaiheita. Valitettavasti se on taas mentävä tähän uskontoalueeseen. Tämä meidän uskonto riisuu meiltä vahvuuden. Meidän pitää luottaa johonkin Herran Jumalan hätätilassa vaikka välimiehen Jeesukseen tai muissa uskonnossa muita profeettoja ja näin. Niin jos meille opetetaan saarnaamalla tämä näin, niin joku uskoo, että uskonto on tottakin vielä. Anteeksi, kun mä sanon näin, mutta kaikissa uskonnossa puhutaan totuudesta, mutta miksi se pitää peittää niin, että me tajuta. Ja joogassa tärkeimpiä teitä on löytää tie itseen. Ja luottaa itseen. Kysyä itseltä. Ja sitten, kun löytää sen itsen, niin sitä kutsutaan valaistumiseksi. Tietää, kuka minä olen. Niin kuin minä monesti sanon, tämä on minun ruumiini. Ja siis on minulla psyykkinenkin keho ja henkinen keho. Ja ne ovat vapaita. No se on tavallaan myös shamanismia, mutta se löytyy jokaista, se löytyy kristinuskosta, se löytyy joka puolelta. Elikkä meidän pitää löytää se itsemme. Ja se me löydetään helpoimmin ehkä Suomessa saunasta, metsästä, puutarhasta. Ei se löydy kouluista. Mä oon puhunut paljon uskontotieteilijöille aika monesti tuolla Helsingissä asuessani. Ja ne on kiinnostunut tästä. Tämä on niin sanottu esoteriikka, että sisältä me löydämme ratkaisut, mitä me haetaan ulkoa. Ja silloin kun ihminen tulee tasapainoon itsensä kanssa, siis ei sen egon kanssa, joka egossa on kaikki halut, tarpeet, tuskat ja näin. Itse vaan tanssii ja kulkee eteenpäin. Meidän korkeampi itsemme antaa meille koettelemuksia ja iloja juuri siinä tahdissa, kun kestetään. Ilomantsin vaakunassa on kolme kanteletta. Yksi on ilon kannel, yksi on surun kannel, yksi on kohtalon kannel. Se kohtalo on suunnilleen sama kuin karma. Eli tämä kohtalo tanssittaa meitä surujen ja ilojen välillä. Sitten kun me ei kestä enää suruja, oppiläksyjä, niin välillä tulee iloisia vaiheita. Mutta mitä enemmän me antaudumme itsellemme, tämä nyt menee liian syvällekin joogaan, mutta menköön. Mitä enemmän me kuuntelemme sitä ikuista itseämme, niin sen kevyemmäksi menee elämä. Ja kun muistetaan kiittää kaikesta. Se on niin sanottu, mitä meille myydään uskon kautta taivastila mielessä. Kiitos siitä, että on saanut tänään vettä. Kiitos, että saan puhdasta ilmaa. Kiitos, että saan puhdasta ruokaa tänään. Ja kiitos, että aurinkokin paistui tänään, vaikka se onkin pilven takana. Mutta se on taivastila. Ja sitten taas helvetti tulee siitä, että oh dear Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz?
voi rakas Jumala, anna mulle Mersu, anna mulle Rolls Royce, anna mulle mitä vaan. Mä haluun. Ja silloin se tulee patologinen tarve ja me voidaan mennä niin pitkälle, että jopa varastetaan, ryöstetään tai tehdä rikoksia. Eli tässä tämä on tämä tasapainoilu niin kuin joka maailmasta. Joo, sä olet siellä noita infossa, etkö ollut? Joo, niin siellä me nähtiin, joo. Sä vaan mainitsit siitä, että tämmöisestä tulevana kesänä olisi tämmöinen idea, että täällä jotain kehäkukkia tai muita istuteltaisiin. Joo. Joo, minä en ihan oikeasti ole noita, mä vaan haluaisin noidan oppipojaksi. mutta toisaalta minä matkustelen tällä planeetalla ja näin poispäin. Mä oon vapaa kehoista, se on pakenemista tuskasta. Mutta viime kesänä, kun olin oikein kipeä, minä keräsin kehäkukan siemeniä. Ja niitä tuli 14 litraa. Ja ne on tuossa odottaa mun asunnolla. Ja meillä olisi ensi kesänä tavoite laittaa joka paikkaan, mihin ruohonleikkuri ei pääse, kehäkukan siemeniä. Ja sen projektin nimi on, tekonimi on Haist Kukkanen. Eli kehäkukka tuoksuu kivalle ja kehäkukka näyttää kivalta silmässä. Ja se on samalla symboli siitä, että maailma, siis elämä, on täynnä vaihtoehtoja. Jopa Romano Prodi Euroopan unionissa käytti sanaa ainoa vaihtoehto, ainoa vaihtoehto, ainoa vaihtoehto. Koskaan ainoa, ei muista vaihtoehtoja, vaihtoehtoja ei ole koskaan ainoa. Eli se on täydellinen älyttömyys tai se on, voisi sanoa, äärifasismia, jos käyttää näin ruman sanaa. Mutta tämä vaihtoehtoinen kukka, kehäkukka, se on tulehdusvoide ja tulehdustee ja kaikkea. Ja sitä pannaan kaikkialle tuonne ja se tuottaa iloa. Ja siitä jatketaan eteenpäin. Eli me tehdään 20 tai 200 puulaatikkoa, mihin tulee multaa. Ja moni itkee, kukaan niihin laittaa siemeniä. Mulla on siemeniä, että mä ostan Pietarista lisää. Kuka ne maksaa? No mulla on invalidieläke. Mä pihtaan sen muualta. Mä syön voikukan lehtiä ja ratamon lehtiä ja nokkosia. No, mutta mä ostan ne siemenet. Jos mä saan siemenellä tiettyä hyvää, niin kyllä minä hengissä pysyn. Ei se ole väli, vaikka mun pennit loppuu, ei se ole mitään merkitystä. Ja, eikä mulla ole paljon pennejä. Mutta sitten kun me tehdään puulaatikot, jos lukee joku sana vapaa ruoka tai jotain tämmöistä. Jos mä pystyn kastelemaan 20 laatikkoa vedellä, niin se tekee mulle todella hyvää liikuntaa ja se tekee mulle niin hyvää. Mutta sitten joku sanoi vielä eilen, että kuka ne kitkee. Meillä on puhdasta multa, ei siinä ole mitään kitkemistä. Ja me laitetaan taimia, mun ikkuna täyteen taimia ja kasvihuoneet täyteen taimia. Istutaan taimina ne suoraan. Ei siellä ole rikkaruongelmaa, eikä siellä ole kasteluongelmaa. Pyydetään satepilviä vähän kastelemaan ja tälleen. Et, kysymys juuri, että rajoitutaanko me mielemme niihin asioihin, mitkä voi mennä pieleen. Ja jos joku eräs on ruoan, eräs musta mies Los Angelesin kaupunkipuutarhassa sanoo, joku sanoo, että joku varastaa sun ruoan. Ei sitä voi varastaa, koska se on kadulla. Nyt pannaan ruoka kadulle. Ja jokainen saa poimia tosta. Otetaan internetin kartta, tuolta tulee porkkana, tuolta tulee tillit, tuolta tulee sipulit ja tuolta tulee kaali. Niin voi internetin kartan kanssa tehdä retken ja kerätä soppa-annoksen. Mikä se hauskempaa? Voiko sitä kehäkukkia myöskin syödä? Kehäkukki voi syödä, siis teenä käytetään. Ja salaatti voi panna koristeeksi kehäkukkia. Siis se on kaikenlaisesti tulehdusta poistava. Okay. Eli mä joudun haavoihin käyttämään jatkuvasti kehäkukkavoidetta. Ja mä juon kehäkukkateetä. Sian kärsämä kehäkukkanokkonen korte on mulle erikoissyöpätee. Koska syöpä on erilainen tulehdus, mitä immunisysteemi ei pysty tasapainottamaan, kun se on mennyt liian heikoksi. Eli me tehdään tämmöisiä puutarhajiippoja. Siihen liittyy myös se, että me yritetään yksityiselle kiinteistön tonteelle katsoa, jos me saataisiin kukkasia, mesikukkasia. Ja paljon mehiläisiä tänne ja hunajaa. Mehiläisillä on vaikeuksia siellä, missä käytetään, täytyy sanoa suoraan, Bayerin noita rikkaruohomyrkkyjä. Eli mehiläiset on pudonnut siellä, missä on myrkkien kielto lopetettu, Ranskassa ja Saksassa, mehiläiset ovat palaamassa. Mutta lehdistä ei kerro tästä, koska lehdistö saa rahaa monikansallisilta yhtiöiltä. Näistä vaietaan. Mehiläiset tulee takaisin, kunhan vaan maaseutu pääsee puhtaaksi. Golfkentillä myrkkyjen käyttömäärä on 9-kertainen. Ja jossain golfkenttien ympärillä on päiväkoteja suoraan USA:ssa. 9-kertainen määrä myrkkyjä, josta saa aivan... No ei nyt 100%, mutta yli 90% varmuudella saa haimasyöpää esimerkiksi näistä myrkyistä. Päiväkodit on samassa paikassa, ei se ole kivaa.
miltä niin kuin suomalainen vihreä politiikka näyttää tällä hetkellä? Ai. Mä tunnen ystäviä joka puolueesta, mutta kaikkein niitä vihreistä. Ja pikkasen huolettaa se, että se on täysin hajanainen. Eli me puuttuu se voima. Se on hyvä, että puolueessa on vapaus ajatella ja vapaus toimia ja näin poispäin, mutta se saisi olla vähän yhtenäisempi tietty rajan asti, ettei mennä sillä tavalla, että sanellaan. Vihreyspolitiikassa on yksi rankkoja pulmia tällä hetkellä se, että kaivoksia tulee joka niemehen otkohon saarelmaan, kultakaivoksia. Ilomantsiinkin, missä mä asuin 3 vuotta erämaassa, niin on kultakaivos tullut. Sieltä ei enää puutu mitään muuta kuin kapakka ja ilotalo. Et siis ne kuuluu aina, se on pyhä kolmiyhteys joka puolella planeettaa kultakaivoksilla. Ja timantteja löytyy joka puolella, mutta sitä ei saa kertoa köyhille. Niitähän on kaikkialla. Se vaan on näin. Monikansalliset yhtiöt tietävät sen. Mutta esimerkiksi sanotaan uraanin kaivaminen. Karjalan ministeri tuo Petroskoissa kielsi uraanin kaivamisen Karjalasta, ettei tuhota Äänisjärveä ja Laatokkaa. Ja sitten nyt uraania revitään täysillä jostain Talvivaarasta. Ja vielä peiteltynä, ettei sitä näytetä. Se on niin sanottu nikkelikaivos. Suomessa on kaivosvaltauksia tällä hetkellä enemmän kuin koko Tanskan pinta-ala. No Tanska on aika pieni maa. Mutta täällä on niin paljon kaivosvaltauksia, että me voidaan tuhota puolet Suomen alueesta. Jos me pannaan 3 Suomen vesistöistä likaliemeksi, kyllä jälkipolvet ihmettelee, mitä me on tehty. Tämä on aika häijy tilanne tällä hetkellä. Me voidaan siivoa roskia tuolta maasta. Meillä on Suomi puhtaaksi -kampanja ollut. Se on ensimmäinen askel kohti vastuullisuutta, nimenomaan vastuullisuutta. Siis me tarvitaan valtion johdolta vastuullisuutta, että Suomea ei tuhota. 3 Suomea muuten on Saamen maata. Ruotsin kuningas antoi saamelaisille, että tämä on teidän maa. Kun metsässä saamelaisia ammuttiin aina, se on niin sanottu kansanmurha, mistä ei puhuta historiassa. Ja sitten Ruotsin kuningas antoi, että tämä on teidän maa. Mä oon nähnyt sen dokumentin Saamenmaalla. Se pidetään piilossa. Ja tsaari otti sen maan pois. Toisaalta ei saamelaisillakaan täysin puhuttaa, että jauhot on uunissa. Sieltä tuotiin aseet bolshevikeille vallankumousta varten pohjoisesta. Ja ne kuljetettiin poroilla, kun siellä ei ollut autoteitä. Et sen takia tsaari otti maat saamelaisilta ja Suomi unohti palauttaa ne. Tämä on mun yksi mesitsi. Mä tiedän, että mä oon suomalainen, mutta minä arvostan sitä, että saamelaisilla on ollut maa, jota jatkuvasti ristetään puut pois, kaivokset sinne, kaikkeen. Siis tuhotaan maisema, mikä on kulttuurin pohja. Kaikki kulttuuri pohjaa maisemaan jotenkin. Olkoon se palmumetsä tai muuta. Eli tämä ympäristöpolitiikassa kerta kaikkiaan tuo Talvivaaran tapaisin juttu ei saisi tapahtua sivistyneessä yhteiskunnassa. Se vastuun kantaminen. Eli ne ihmiset, jotka aikaisemmin puhuttiin vähän syrjäytyneisyydestä ja näin poispäin, jotka vapaaehtoisesti jäävät syrjään, menevät ekokyliin tai kommuneihin, yhteisöihin elämään ja haluavat jättää toisille ne vähät työpaikat, koska kaikille ei ole työtä, niin ne kantaa oikeasti rankkaa vastuuta. He ovat valmiita niukkempaan elämään sillä, että he viettää vastuullista elämää. Mutta kuitenkin niin vastuullisuutta on se, että me kannetaan vastuu siitä, mitä me teetetään jälkeen. Jos me tuotetaan saastetta ja jätettä, niin siinä on mitään järkeä. Minkälainen oli se päivä, kun valastuit? Se tapahtui puutarhassa. Puutarhassa? Joo, minä olen invalidi. Ja mulla oli puutarha. Ja mä kasvatin sitä puutarhaa. Silloin oli semmoinen vaihe, että mä lapiolla käänsin multa ympäri. Ja mä mietin, mä sain isämeiden rukouksen, joka on 700 vuotta vanhempi kuin kristinusko. Mulla on kristillinen tausta. Mä oon vielä luterilaisen kirkon jäsen, mutta ei se mua pala häiritty. Olen huono veronmaksaja. Mutta isämeiden rukouksessa puolet katkaisti Roomassa pois, koska se loppuun saa tuottaa automaattisesti valaistumisen, kun ymmärtää sen, että meidän pitää etsiä itsemme, eikä mitään Jumalaa pilvenreunalla, että roikkuuko se siellä,
onko se isä Jumala vai äiti Jumala, mitä väliä silloin, kun se pitää löytää sisältä. Niin tätä mä mietin, tätä rukousta puutarhassa kääntyessä, niin kun en ymmärrä, yksinkertainen mies. Ja sitten yhtäkkiä valo, tuli kirkas valo, joka vei näön silmistä. Ja sen jälkeen näkö häipyi kolmannesta silmästä, koska sitten kun me on suljettu nämä silmät, voidaan katsoa yöllä pimeydessä, nähdä kaikki, koska kaikki molekyylit valaisee. Mutta meni näkö kolmannesta silmästä, sitten valo poltti kaikki solut ja tuntui, että se on loppu, mutta se olikin alku. Ja sitten tuli viesti, Tatvamasi, jota mä kuulin, ensin tajusin, että sinä olet se niin kuin joukkokirjoitus on käännetty. Mutta sanskritin professori Klasu sanoi, että se tarkoittaa, minä olen se. Eli minun korkeampi itse vastasi, minä olen se, mitä sinä olet etsinyt. No, minäpä lähdin sisään. Sitten Paavali jossain Efeson tiellä putosi polvilleen, kun oli tämä valokokemus. Se on järkyttävää. Jotkut tulee tufosieppaa, mutta se on polttavan kirkassa valossa. Se on vähintään 10 kertaa yli auringon kirkkauden. Niin Paavali putosi polvilleen, mutta minulla oli lapio siinä, minä nojasin lapioon. Sitten kun näkö tuli takaisin, niin mä ajattelin, että nyt täytyy varmaan lähteä mielisairaalaan. Tämä Jeesustelu menee liian pitkälle. Ja menin sisään ja etsin puhelinluettelosta, Hesperia on mielisairaalan nimi. Sitten luki Hotelli Hesperia. No se ilotalo on nähty, heti puhelinluettelo pois. Otin salaatin ja menin takaisin puutarhaan, että se siitä valaistumisesta. Mutta yksi suuri muutos sen jälkeen. Jokainen ihminen on minun opettajani. Vaikka minä käytän sanoja. Jokainen ihminen on minun opettaja. Se on se suuri muutos. Me ollaan kaikki tasan yhtä arvokkaita ihmisiä täällä. Tämä on se pointti. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Siunauksia. Tästä kun sä kerroit tästä kuoleman kokemuksesta, joo, niin mä oon hiljattain lukenut tästä semmoisen kirjan. Joo. Tämmöinen Even Alexander, amerikkalainen, onko sitten aivokirurgi peräti, sai tämän saman, että tämän hengitysbakteerin, ja hän oli myös niin kävissä rajan. Joo. Hän sitten tietoo myös sitä kokemuksestaan. Joo. Siinä on periaatteessa kirjallisuudessa, mä oon lukenut 15 semmoista kirjaa, kun me tehtiin UFO-filmejä tuon Juhana Avgranin kanssa. Niin mä oon lukenut 15 kirjaa, niissä useimmiten on aika standardi se kokemus, että tulee semmoinen valotunneli. Mutta se ei tule kaikilla. Ja se on mielenluomaa. Eli periaatteessa kaikki ne kuvat on meidän mielenluomia. Kun meillä on opetettu pelko. No toisaalta meillä on myös pelko 12 700 vuoden takaa, kun 3 vuoteen ei ollut aurinkoa eikä kuuta. Ja joku varasti tähdet, kantelettarissa sanotaan. Meillä oli pimennys ja suurin osa porukasta kuoli nälkään. Ja me kulettiin jostain Gobin erämaasta, esieurooppalaiset lähti vaeltamaan Peipsijärvelle. Ja siellä matkalla valtaosa kuoli. Ja sitten meillä on se pelko, onko huomen leipää. Apua mä sairastun, apua mulla on nälkä, apua mä kuolen. Vanhenen ensi ja kuolen. Meillä on tämmöinen pelkopyramidi. Ja sen takia meidän mieli pyrkii luomaan sit kuolemakokemuksessa semmoisen standardimallin niin kuin kollektiivisessa tietoisuudessa, että me noudataan sitä. Mutta sitten kun sitä tarkkaili vähän tarkemmin, mä oon kuollut perhosena ja lintuna ja kärmeenä ja kaikkea tällaista. Että kun kärme jää auton alle ja kuolee siihen, niin mä samaistuin kärmeisiä ja kuolin. Niin mä oon kokeillut kuolemaa noin ehkä 100 eri tavallaan. Se on tavallaan niin kuin samanistinen kokemus, mutta se on myös uskonnollinen kokemus. Että niin kuin ykseystä tavallaan. Mulla kuoleman kokeminen oli vähän erilainen, että se ei ollut semmoinen standardi. Mutta sitten mä oon saattanut ihmisiä sille tähtiportille tai timanttiportille, mikä se on, mistä pääsee niin kuin jatkamaan seuraavaan elämään. Yksi ihminen pääsi 23 tunnin jälkeen. Joo, se oli nopea. Ja se oli rankka kokemus mulle. Mutta näitä on, mä en voi kirjoittaa koskaan kirjaa elämästä, niin se oli liian kirjava. Tuskin uskoisin minäkään. Siis se on välillä niin uskomatonta tämä seikkailu. Mutta olen onnellinen, että sain tavata teitä. Kiitoksia. Ja hei, kyllä me tässä varmaan törmäillään. Ja mua saa pysäyttää kadulla kuka vaan. Mä kuulen aika paljon transissa, kun mun on vähän, mä oon aika liikuntarajoitteinen, mutta saa pysäyttää. Ja olen iloinen, kun pysäytetään.